Nykyään on kaikkia näitä viestikyllyitä ja voimapuulereita ja kaikki on mennyt liian pitkälle. On tietysti. On heraaja, on kreatiivisia ja muita näköistä lentäjiä. Jos oot semmoinen osassa minulla, niin pysyt samalla. Mutta katsotaan mitä vielä maahan muuttuu tuossa sinun lähtö. Laittaa nyt siihen penkkiin, katsotaan mitä sillä miehellä irtoaa. Joo! Mitä vittua sä teet? Siihen tällä siihen penkkiin ja otat sitä kiinni sitä tangosta! Sitä tangota kiinni! Siitä pari toistoa mieheen. Mitä toistoa? Mitä se? Mikä toisto? Nostat sen tangon ja lasket sen tangon! Alo, nousta ylös se! Mitä pidät sitä lekansa kiinni ja nosta! Vittuana minua pojilta, onko sä kameralla? Pysy keskittymään, kun tommonen murpo kattoo. No, sentin päätä vieressä. Älä se lihasmassa nyt sitten kasvaa. Marko sitten hiljaa. Mitä se aikuinen ukko Viki? Pari ja pähkillä pystyt syömään. Nyt otat ja pistät sen Green Monsterin naamariin. Se on. Muuten minä tukeudun. Minä tukeudut kohta sinun omaa Aatami omennaa, kun minä löysin sun korppu. No. Nuuna on herra. Mitä siinä on 20 kiloa ja se pitää nostaa, niin minä lyön sinua turpaa. Nyt lähettää syöntövaiheessa, kun huutaa ja päästää ääntä, niin paino nousee lujemmin. Alanna! Alanna! Perkeleette! Perkele! Ei! Koolikko! Ala! Nykyään näkee kaikenlaisia vittu anteeksi hip-hopin idiootteja salileuttareikin ja oikeastaan leenamisesta hevosia. Mitä vittua sä teet? Mitä helvettiä sä vielä käsittelet? Mitä sitten? Kuuletko sen näin teille? Aloin! Ei! Koolikko! Aloin! Tämmönen toi hommi oli tällä kertaa. Toivottavasti sillä kotikahtomossa otatte opiksi, että miten tää aikuinen mies kuuluu syödä. Mä näemme seuraavassa jaksossa ja hommi kuittaa.